päälle. Mä tarkistan vielä, että se lähtee. Joo, kyllä se taitaa lähteä. No mä heitän nyt tonne ihmeen tonne. Multiplay, joo kiva, joo kiva. That's nice. Se on kyllä hauskaa. Onpas taas tää vittu. Mä koitan laittaa koneen alla. Perkeles, mun pitää avata toi sähköposti vielä. Perkeles. Jos ne ihmettelee, että mitä helvettiä, niin Pentti voi vaikka selittää niille asiantolaan. Mä en saa sitä Steam Groupin nyt kautta ollenkaan laitettua. No, ehkä mä pysäytän sen nauhoituksen, ettei tarvitse nauhoittaa montaa minuuttia tällaista. No ei tässä kestä kauan, kun mä vaan etin tän oikean lainin täältä ja nyt mä heitän tän. MM dedicated perkele. Ei tarvi yrittää mitään uusiksi. Poker face. Poker. Vittu nyt oikeesti saatana. Vittu mä kokeilen restarttaa tuon server, jos se auttais. Paskan ostos. Niin, no kun siellä on ollut se Iron Man, niin... Ja mä olin joku random ihmisen kanava, mulla on täällä netti ja YouTube auki. Jonkun random ihmisen kanava ja mä ajattelin, että miksi vitus mun kanavalla on Instagram-linkistä, mä tajusin, että se on joku toisen kanava. Sai hyvän idean SFM lödöelokuvaan. Survien pitää päästä jostain satamampoukamasta eteenpäin. Pistää ne arpoo Fransiksen killuun jostain nosturista, että zombihai ottais sen kiinni ja ne ampuu sitä zombihaita hauitserilla. Niin Francis killuu sieltä ja sanoo I hate this man, Bill on nosturikeppien takana noted ja pistää sen laskeutuu. Ei. Kuulostaa hyvältä. Jos nyt toimis, jos nyt oikeesti toimis. Please. Jos se ei toimi, niin tuo kampanja on tosi hyvä toimisi, vois mulle. pelata tän pelin ja sit pääsis tekemään Alfred ja mä sit Jee, me päästään tänne. Jee, voi feilaa kaikkea. Ja myöskin kaiken. Niin. Myöskin tää realismihan ovat kaikki Ja tietää. varsinkin kaiken. Niin. Kaiken feilaaminen Mä on... aloitin sen yhden vanhan Taavi-jakson, jossa se on nainen on sen Taavin ääni, ja kun sitä näyttää jotain ihmiset räjäyttää taloja niinku ihan IRL, niin se on ihmiset tuhoavat kaiken. Mitä vittua? Siis mistä? Taavitontus. Ai Taavitontu, joo. Voi vitun perseereikä, mä en tätä halua. Miksei oo kypärää, jos on USB-portti, että voi muistoja pistää, kun ei noita VHS:iä saa enää mistään. Last thing I heard, there's some kind of military outpost not far from here, up along the train tracks. Yeah, I heard that too. No niin, yksi We just sekunti need to meni. find Ne the vaan train meni. tracks and then follow them. Yeah. Let's do it. Tästä tulee kyllä ihan hirveetä paskaa, kun mä saan tän hahmon. Älä nyt. Pentti, tiedät mitä Mä tiedän, mä en tuu osua täällä, kun mä en ikinä osu mihinkään täällä. Shit! I'm down! otakin haulikon nyt sieltä. I'm down! Eikö se olekin tylsää, kun Neko spoilaa kaiken? Somebody Joo. behind me! Hello! Mä spoilaan kaiken, mitä tulee tapahtua. They're behind Boomer! Hunter! Behind Boomer! Neko menee uusimman Star Warsin ensi iltaan. Tänään, Joo, Mikkihiiri tulee sitten lopussa Darth Vaderina. Voi vittu! tänään kaksi Behind Boomer! Smoker! Behind Tank! Meillä on kiva, meillä on huutotin. I'm down! No niin, Neko, me hankkii uusi pavli. Joo, Myöskin menee kun... Herregud. Joo, eiköhän me olla ihan vitun ärriä. joo. Tästä tulee meluissa. Aivan! Mistä vitu puskassa mä oon? Sarkeri. Tarkastaa ennen. No mä tiesin, että mä en tuu ikinä osumaan siihen. Tuli Hunterikin päällä. Hunterin päällä täällä samassa paikkaa, missä Sarkeri on. Mä pelastan. Vois mennä huonommin. Mä en tosiaan voinut oikein tehdä mitään. Hyppäs saman tien päälle. Ainakin mä oon vielä elossa. Melkein kuollut.
Mä oon odottanut Sargerin ei yrittäisi ihmistää. I got a good... No kyllä mä spoilan Nää sitä itse tehdä. spämmää niin paljon, että mun ei tarvitse spämmää ollenkaan, tässä on ihan vahvistaksi. Niin. Ai siis toi spämmää sunkin puolesta. Joo, se ei me tarvitse spämmää ollenkaan, kun tää tulee niin paljon tavoilla. Charger. Jokke. On kiva kun saa spawnia. Ahaa, nyt tapettiin. Kiva. Tässä huomannut. En mäkään. Mä vaan menin... To a vote. Hei Urpis, katso se komun kielen. Put it to a vote. Haluatko yrittää? Maybe we shouldn't go right. I'd like to put Hyvä it to a cheat. Tää Joey kyllä kamala, kun se vaan haluu kiinnittää huomiota siihen vitun saareen, mutta ei mihinkään muu. Niin vitu saa. Et sä voi torjua aina. Pelissä! Ai se ei kiertama. Sehän on pelannut 600 tuntia. No, Au! Jekko! Noi! Kuka toi Charger oli tossa? Tää auto tekee. Anteeksi. Mä olin niin huono tässä pelissä, että en sarka. Jos mä ois ollut parempi, niin mä olisin ehkä juosta siellä linjalla. Se oli noi S-mopsit. I'd like to put it to a vote. I'd like to put it to a vote. Ei kai. Sargeri. Tää vittu, en mä tätä yrittää. Mitä tätä näkyy tossa? Se smokeri tekee tosi paljon, kun ei olla tänne kielikään. Tää on Sargeri vielä tulee sitten ihan. Hei huono. Tuota, Ei huono. Vois mennä vitusti huonommin. Ai täällä pystyy lentää, vittu. Mä unohdin vittu se. Tällaisia juttuja, että smokerilla on mitä saakka. Voi. Lukas nyt tänne jo. Reiluustaso 5. Jokke tulee katolta. no hyvä kun te hyökkäätte kaikki yksitellen. No siis noilla ei ollut spawneja, niin mitä mä oisin tehnyt? Mä oon siis ollut tää samassa Swiftare on Saatana! No niin hyvä. Te ootte molemmat vielä hitaalla kaiken lisäksi. Niin. Hyvin kyllä et mennyt sit maihin. Overpower, kun on punaisella ja haulikin. Hui Vittu vittu. nyt saatana kun vittu! This isn't it for you yet. Come on, up and Olkaa vaan suojaamassa koko selväkin alan. Aha, mikä mutta? Mä vielä tästä tänne kauas. No tää Aha, on se kaikki Tänne mennyt maihin. kauas. No. No. Saankohan mä vietyä sen alas? On tuo smokeri kyllä aika hyvä, kun pystyy käydä. Tää maihin. Tää reunalle. use your hand. I like to put to food. Kyllä se meille on. You're a noob. Niitähän oli 2. Mä otin toisen. Guy. Mitä vittu? Yeah, Sydney, why don't you have the mods for like No, special places saatana. when they're smoking people and Oh! people and Enää naurat siellä. Kurkku! Se tuossa why did you mod? Voiko varastaa niitä kurkkuja sieltä vitu koosittarista? Oikeesti. no joo, mennään. Voidaanko mennä? Varokaa Sarkeri, se on Urpis varmaan. Veikkaisin. Mäkin veikkaan. Eikö Sarke? Voi vittu, Swiftare! Ei oo. Missä? Vitun mettä pois siitä edestä. Selvä. Oli se parempi hyökkäys kuin meillä. Niin paitsi, että mä en mennyt maihin. Vielä. Vielä, Kahtoo on hyvä noita lisää. Nada pisteitä. Smokeri takana. Oli hyvä hunt.
Skytteri. Kyllä pitää pelata jotain hiilausta varmaan. Bernhardin saat aika huono vuosi. Joo, mä huomasin. Aineet ihanaa kihisiä kohisi. Pitäisikö sun hiilata pikkuhiljaa? Mitä helvettiä? Apua, Amps. Vittu. Kuitenkin. Missä? Tää sait tätä hiilaa ja se Jukka Eikä kivistä toi yks maihin. No niin, se meni raapateen. Mitä vitus? No niin. Voi vittu. Mulla on hyvä aimi. I'll make it. Mitä vittua tää tapahtuu? Jos olisi hyökätä, niin voitais voitu tappaa noita, mutta ei. Ja mun piti kyllä hiilaa. No. No kun toi Charger vaan odottelee sitä sopivaa kulmaa. Niin, mutta se olisi voinut nyt lopettaa pelin ihan siihenkin, että se olisi vaan tarkannut sitten. Tossa olisi ollut aika muhkea viedä joku kahdessa instantana. No sieltä tulee Sark. Vittu, ihanaa. Joo niin. Okei. Mitä? Hyvä peli. Kyllästä. Onko selitystä tuolla? Jaa, ilmeisesti selitys on se, että sillä on huono päivä in-game. Okei. Bad lödö. Aika hyvä. Mulla on huono päivä joka päivä, että saa siihen ehtii totuus. Koska mä oon olemassa. Sun kanssa vois peläs. Pääsikö se yksi? Ai siellä se. Joo. Edetä. Mutta missä Hyvä saada se... joku Missä 4, se... niin kyllä Missä sä... Ai se smokeri on tuolla ylhäällä. Mun piti antaa Spukelle. Ai se meni Spukelle. Se on mullakin. Voidaan koittaa siihen seuraavaan kenttään hankkia se 4 sitten vai? Ai helvetti. Tarkeri Ketä vetää. mä sinne saan? Mä ensin tänne ylös. on hieno paikka. Missä se on? Vaikka tää selfie ei kirjoita hashtag kilpi. Vittu. Niistä pittiin viedä. Täällä. Menneen talo. Voi vittu. Mulla on hyvä smokkeri. Mä oon täällä talossa. Kaapissa. Toi osaa kyllä tuolla. Joo. Ketä tää oli? Ei tiedä. Äskö se irti jo? Joo. Hiilaan tällä hetkellä. Nyt vaikka olisi nopeaa pääsis. Behind you. Bernhard. I know we gotta move, but I gotta Ai jaa. get Okei. Perkele, ei tonne pääse. Kappari sota. Missä se on? No mennään. Se on tosi pelottava boomerin varokasta. Osalla jää siihen kun mä en näe sitä. Johketaan täällä. Unohdu. Ai mun päällä. Missä se vitun puume? Parkeri perustaa. Ai jaa. No, ei mennyt kaukaa. Melkein. weapons here. Ai sielläkö se seikkailee se bummeri? Pottibummerin teikkailu. Aha, se on. Mielenkiintoinen elämä. Siellä on sun. Mua vedetään. Mä oon kommunistiryhmästä, no niin mua vedetään takaisin. Tosi paljon. Niin mä menen sinne talolle takas. Hyvä. Ei vittu, mä selvisin heti. Mennäänkö tänne näitä siellä? Koko ajan. Realistissa. Kyllä se smokeri varmaan voisi ihan oikeesti. Jos se ois voimaa tänne. Jumalauta läski perse. Saatana! Ois pitänyt ampua, voisin vapautua. Mua vedetään taas. Vittiäkin. No ihanaa puumitella siitä pois. Menkää sinne turvahuoneeseen, niin saadaan En mä tainnut päästä. Mä kuolin. Sä vielä oo kuollut. Laaseri. Pitkän matkaa jäljellä. Siis mä oon kuollut periaatteessa.
Se on sun periaatteet. En kuollut periaatteessa. Vittu. Nyt mä oon ollut käytännön. Okei. Okei. No, Jukka tulee perässä. No mä huomasin. Teidän perässä. Oi jumalauta! Kyllä ne Kuka vetää vittu ihan se hyvin oviaukko kotiin. on jäänyt? Ai, miten toi muka katkes? OMG. OMG. Sorry, but I am not saving you. Se on ihan... Haastamaan. Mä raavin. Mä vittu joku blokkas se oviaukko siitä, kun mä katsoin sitä johtajaa. No se meni mielenkiintoisesti. Pitäisikö teidän hankkia se 4 takas? Siis se ei kyllä varmaan tuu takaisin. Pitää joku muu saada. Muu pitää hankkia. Mistähän se muu löytyis? Oisko ihan muu laaksosta? Joo. Se ois varmaan se. Pyydetään Catloveria lol. Ai minä. Bill on hyvinkin nää. Näissä. Why are you so mean to me, bro? Kun ei täällä kontakteissa oikein oo. Siis Voxu on ainoa kai näistä, jotka kehtais pyytää tänne. On kehtä. Mut oisko ne tiimit tarpeeksi tasaiset sitten? Head north to where's Saisi jonkun edes. Muuten tää pitää jatkaa siltä huomen vastaan meidän metoksen. Mä nyt kysyn siltä Vaksulta, että pääseekö sen, mutta jos ei. Sekin on niin erikoinen äijä, että se ei tiedä välillä mitä se edes haluit. Vaksu sanoi, että voi koittaa. Ja sitten syrjit. Kyllä sitä saa nyt nähdä, että The fuck are you looking at? Mitä? You make me jolly. Tehkää siihen ovinen hyökkää. Se tulee botti. joo se on kyllä botti. Hei nyt oikeesti. Niin. Se ovi. Pretty smoking right there. On niin hyvä. A-X-E-R-I. Mä menetin yhden damage. Yhden damage. Menetin yhden HP-palkin. Menetin yhden pelaaja-ihmisen. V. Menetin yhden terveyden. Energia. Yhden terveyspisteen. Pitää olla terveyspisteet. Menettiin homoja. I'm sorry. Kukas tää Jokendaalus? Joo, te ootte aloittanut jo. Joo, siis tää kun yksi lähti, niin pitää saada joku paikkaan. Ootteko te R-ja ees? Ja vittu kun näitä ovia on Tässä on Ei se oo vielä siellä. Onks tää ihan lopussa tyyliin? Ei, tää on joka kenttä. Kakkoskenttä. Niin. Milloin nää kliinapataan tästä? Pistä samalla horde mene pois. Nyt voi jo. Pitääks ottaa restart? Ei varmaan. Ei. Meillä on 1 piste, niin en usko. Niin ja mistä se on se saanut, kun kaikilla 100 HP:lla? No, se oli... Niin, kyllä mä tiedän. Nummerit tässä. Voi jumala. Joo, täällä on vähän niinku... Perkele. Kaikkea kivaa niinku spittiä. Ei hulla tee mitään tässä kohdassa oikeesti. No, smokeri vetää. Selkeä. Hyvä syöttää. Lyö, no niin, oi. Hyvä spuke. Joo. Kun mä osaan pelata tätä peliä myös. Kuka toi Midnight Eddie jo? Se on Tosi hauska ihminen. Randomi. mun Steam-kaveri. Saanko mäkin sanoa hyvä, että sulla on melee fatikkia täällä? Saat sanoa. Joo, edelleen pentti päässä. Mä olin vittu mais. Ai siellä on joku. Ei jumalauta. Vedät ne.
Helvetti. Nyt otan kaikki lojuttaisin yhdessä kohtaa, niin mä olisin saanut kivasti suunnasta. Noniin. Miksi et buu? No, te ehditte karata. Okei. Haluan paremman spawnin. Veneli 92, jumalauta. Täällä on Aako. Mua vedetään muuten täällä. Mulla on hyvä, että menee hyökätään yksitellen. No minä vittu tuolla Hunulla ainakaan mitään Ei, mutta mä mietin tätä eettiä. Mä otan tää. Onks tää X-Sense? On. Smokkilla olisi mulla tietty mennä sinne alas. Toki. Mikä vittu? Se osui siihen. Ai niin, siellä tolppaa joo. Mä kato mihin. Ette ammu. Voi jumalauta oikeesti. Mä menin. Tekis mieli laittaa vomit on, mut kun tää on kumminkin tällainen peli, ei riitä. En oo. Voi Kaikki kuulla. Soletti. Ai, tankki. Tankki joo. Ja botti juu. Mennään ylös. Miten me on ollut Siinä oli tosiaan sitä militarisniperia. Mun muuten kaatui ihan just netti, kun mun se ääni alkaa ihan vitusta. Päästikö tää irti? Ja mä putosin tasan. Voi paskaa. Mä oletan, että tässä on se, että ei saa rämpyttää, niin jos edes kokeilee, niin se päästään irti. Pitää spawnauttaa tää tänne. Ai Chargerin voi. Chargerin boy. Varokasti, se on tosi osaava. Jason boy. Voi. Se olisi kyllä hiilaa. Joo. Nyt meni ovi paskaksi. Rukki. Vittu. Rokas, kun mä vähän rekkasin sillä viimeksi. Kyllä Hyvin mulla kun on tää ei trukki. liiku tästä mihinkään. Mulla on trukkikortti, mä saan ajaa trukkia, ei voi. Tää ei liiku mihinkään. Ei yhtään vitun mihinkään. Ai saat sitä? Ei joo, mut ei toi liiku mihinkään tossa. Oho. Meni sinne ylös, kiskolle. Ebin tipu tonne alas, sillä on tuulta. Oi! Ei vittu, se meni hirveä. Voi vitu boom. Puolet. Missä se maissa oleva? Mä oon tän... Niin. Täällä on smokeri. Ai niin, toi pystyy liikkumaan samaan aikaan uno. Ja tosta ei. Moi, mä oon En täällä! pysty tekemään mitään. Ihana kun ei saa ampua putkien välistä, kun siinä on sitä tyhjöä ja reaalia. Mä sit hiilaan tässä tosiaan. Mäkin hiila. Se boomeri. Joo, ei saa avaa ovea. Ai voi. Se jokka. Hyvä resistanssi kyllä tykkää. Se Chargeri. Jäikö nyt joku karkeri? Ja juoksi se Sain eteen. sen siitä. Hiilaus I oli play aika hyvä. many different maps. Ei se niin montaa tänne. Kuka sanoi? Se on Nekolle. Joo, kunhan mä löydän sen. No mulla on bileet, mä voin heittää sen ja juosta. Mennään me ylhäällä. Ajan on sit ylhäältä, kun kerron noin. No, mut vedetään tässä. Mä oon sulkkus. Oliko siellä boomeri, mitä mä äsken? Oli alhaalla. Voisiko sitä porata? Ei kun tuollahan se kippailee. Moi. Neitsi se on, ei totta siellä. Jokke, rappuset. No, miksi sä oot Musa ei, joo, menkää vaan eteenpäin vittu. Me ollaan täällä ylhäällä. No mä en siis päässyt, kun mä olin ihan boomeiksi, niin mä en nähnyt Et yhtään, sinä missä vaan, ne sit kaikki on. mä olin siinä sun luona. About. Mä varmaan kuolen jo. Onks Penttien neko ei kiinnostanut mikään muu kuin edessä pärryssä? No siis, ajattelin, et mitä mennä kuolee sen. Silloin kun joku sanoo, että juokse, niin mitä sä teet? Menen auttamaan tiedän. Oli hauskaa. Mä tulin siihen ylös silleen, Mä yritin heittää sitä vitun bileitä. Ja smokeri, mutta ei onnistunut. Ja se ois auttanut sua miten? Ei mitenkään, ihan se olisi ollut hauska. Paljon sulle jäi HP? Lolololo. Ketä toi jo? Ai se on X. Paljon jäi HP? Täydet. Toi Mä humma. löin sitä paistinpannulla päähän. Et lyönyt. Et sä osunut.
Jos ei osu. Mahtaa vituttaa, kun se on just spawned ja sitten tulee niinku homoblokkaus, että saa sut tapettua niin. On kyllä se on vitu epätarkka melee, että... On kyllä ihan oikein tollas. Ai, meleet varastettiinkin. No, tämä kenttä olikin tässä meillä osalta. Hei hei. Ei mullakaan ollut. Otetaan restartti, niin et sä saa uuden. Se saattais sitten. Sä saat hirveeti. Meillä ei joku varastus. Ei ne varmaan varastu. Kaikki menee yläkautta. Oliks meillä mitään suunnitelmaa? Ei. Mitä tässä nyt tekis sitten loppujen lopuksi meillä tässä? Me lähetään nyt. Palauta. No maihin johtaa spawnia Ai, sitten. niinku suunnitelma olikin tämä, okei. Juu. Et selvittykin hyvin. Hyvä mainittiin, hyvä, kannatti mennä sinne. Suunnitelma olisi se, että Redi, mä juoksen vittuun tästä, älkää välittäkö saatana. Joo, mä pidin siitä. Francis! Ja se menee tosta. Missä se on? No, onneksi Joey pelaa meidän. Ai mun takana on porukka, moi. Joo, se on tossa. Se on tuolla. Miten se tippui sinne? Ees hyppäs alas vaan. Ilmeisesti. Ei vittu, urpis vähäks noloo. No ainakaan mun blokkimisvoima ei ollut mennyt Hehe. alussa, mulla oli se lopussa. Voi Mä en pystynyt enää blokkaamaan nopeasti. Mikä tää Might and Deathin vittu russaa saatana koko ajan kuolemaan? No se on vähän semmonen tyyppi, se on se sen tapa pelata. Älä nyt täältä. Siellä on ovet auttuu. Missähän se meidän tankki on? Ei sitä taida tulla. No vittu! No moro. Kyllä se tuli sitten. Ai lähit. Joo. Näksät tommoista homoa, joka vittu russaa heti alusta sinne ei tuu puolelle. En muista milloin viimeksi olisit rakekuitanut pois. Hei, Jokka. Ei sovi hänen peliin. Ei sillä mitään väliä. Ai mulla ei oo ladannut vielä puut. Me yritin puuta, mutta ei oo. Tää on Hyvin. Kato boomer. kuolla. Miks sä oot siellä? Mä lähden kiertää. Mitäköhän sitä tekis? Pitäisikö ite joinaa tuolle puolelle? No, miten nää tiimit? Mene vaan. Jos tää nyt... Ai niin, tää ei anna vielä joinata tietenkään. Seifin ovelle. Mikä ääni? Ok. Kuka kuuntelee musiikkia siellä? Pistä paremmat soittoäänet. Tämä tuli vain mieleeni tässä. Vittu wow. Yes! Oliko se pitää? Mä oon suakin riippannut, mä vaan tapoin. Joo. Vittu mikä. Joo, elikkä mitäs näille tiimeille käynnissä? Mä ajattelin, että mä vaihan tolle puolelle. Mut onko nää tarpeeksi tasaiset sitten? Kai. Niin, ehkä tässä sitten olisi jopa 2 pelaajaa, jotka kattoo muiden perään. Se on aika hauskaa, että toi tyyppi ei kyllä välitä yhtään mistään, et se ei varmaan pidä tätä hirveen vakavana pelinä. Suurimpana niin kuin, vaikuttavana tekijänä se, että se ei ole niin kuin, tyyliin koskaan pelannut tätä mappia, koska se ei vittu pelaa mitään muuta kuin Dark Carnivalia, Parissia ja Death Tollia. Niinpä. Ne on niin kuin ainoat mapit, mitä se pelaa. No, sepä oli mukava peli. Urpit lähti tokan kentän aikana ja tällä kertaa se ei ollut edes mikään paska syy lähteä. Viimeksihän se lähti. Oikeesti rakentakin vai tuliko sille jotain? Siis se lähti rakentakin. No se sanoi, siis että se ei jaksanut tätä editä. Siis mitään järkeä, siis sehän tappoi itseänsä koko ajan melkein, johonkin se tippui alaskin siitä ja inkäppäät. Ja kuoli siihen sen takia. Eikä se Urpis onnistu jäämään siihen smokeriinkin vielä sinne ylös. Se, no siis siellä oli hunu ja sitten siellä oli mä tapoin sen hunu, sit se vaan jäi sinne ylös. Mä yritin ampua sitä jostain kaukaa, mutta mä en päässyt sen luokse. Sitä nousuanimaation aikana. Niin. No, ollaan me valmiita nyt sitten, äijät. Joo, mä menen tän yhden AI-pinoiden planeetan kanssa.
Joo, se on ihan hyvä, että sä menet sen panitoiden kanssa. Apinoiden aivi. Mä oon tehnyt yllättävän paskasti virheitä tässä kierroksella tämän pelin aikana. Moi. Hei, vedetään ne kaikki sieltä. Tää taas olla tässä. No vittu, elää sitten on. Kuolen tässä, mutta eihän se ketään. Juu, mä löin hunua varmaan 2 kertaa. No, ainakaan nyt ei voi syyttää ketään muuta kuin bottia, kun botti kerran haluaa ampua boomerin naamalle. Se olisi varmaan nyt ollut, jos ei olisi ollut botti, se olisi ollut varmaan minä. Botti on kato nopeampi. Se on vähän niinku Lucky Luke. Mä hiilaan ihan vaan sen takia. Varjoaa nopeampi botti. Kai jäi sinne. Ajaa. Minä hiilaamaan. Pelottavasti pitää. Ei päästä eteenpäin. No niin, ja me jäädään tänne. Vittu, totta. Okei. Missä tapahtuu? No edempänä. No oisit ilmoittanut, mä oon hakea sitä. Hang on. No että kaikki ottaa sieltä takana, voi vittu. Realismissa kun jää kuseen, niin kannattaa kyllä huutaa. Joo, se kyllä. Ketään me nyt syytetään mua tästä hommasta, kun toi menetti noin paljon HP:ta sen takia, että mulla ei oo silmiä. Tässä ei voi edes lähteä russiin, koska no, muita vastaan russia, niin mä voisin täällä saatana selvitä. Heti jos mä lähden juoksen, niin äkkällä tulee tää villukiilto silmään. Ilta. Ai jaa. Räjäytetään se kyllä. Tää teidän botti osaa ihan vitun hyvin. Vittiin. Missä te ootte siis? Jokkelia mua edespäin. Niin elämä kevät. Mitä tässä nyt? Ota se, please. Mitä tässä nyt pitäis tehdä? Mitä bakteerissa säädä? Mä piti ottaa se. Kuka sä oot? Mä oon täällä takana päin, kun mä sain ton vitun ihmakasan päälle, niin kun joku ampui sitä. Joo. Mä menen hitaille, kun toi vitun botti. Nyt ei tuu botin pillusta tuu mitään kurpitavikkaa, jos on aimi, vaan nyt se vittu venaisi avikka. Just niin. Kato hunu tulee jostain telottua. Ai jaa, joo, se on mun kimpussa täällä puun takana. Me vaan. Mulla ei mitään hajua, missä se ai se on tuolla. Tuo iso takana siellä lentärissä. No, Euler Lindlustihan. Kuka toi jo? Joo, mä jäin. Toi on Edin cover. ei vakseri. No on toikin kyllä parempi kuin monet muut vaihtoehdot. Mä voin sanoa, että toi on ihan takulla parempi kuin botti, koska toi Joey jäi seisoo spittiin. Joo. Te hyökkäätte aika hyvin, niin kuin yhdessä on huomannut tässä. Kaikki vitu Anttilan katolla, pääsee Ketä vittu tää tyyppi, joka jo liittyy? Se on tuo Edin cover. Osaatte pelata? No niin, tää meni tänne. Ai jaa, siinä on vitsi. En huomannut. Niin siis voi yrittää kippaa. Joo, homo paskaa. Ei. Ei, koska pistetilanne. Niin pistetilanne. Ja muutenkin nää niinku tiimit on niinku sekoittunut nyt jo sen verran, että ihan vaan hyvä, jos tulee jonkun verran tosi. Tässä kohtaa vois kyllä heittää ne ihan randomiksi, jos väliin vittu mitä sieltä tulisi, niin saatana lopputulossa olisi sama. Onks tää Euleri pelannut kenties paljonkin? Ei mitään on se kohtuu paljon. Enemmän mä vaan mietin, että niinku useilla on nyt kuitenkin taas 3. Niin, et mitä me nyt tehdään? Ais katukos pukella? Ei. Bottleheads? No. Not a chance. No way. Nyt se lähtee. Tää muuten haluu lähteä, että... Ei. Joo. Kävin uhrautumassa. Ai onks tää 16? Eikö se kyselee, että haluuko se pelata sellaisia? Puhuuko se muuten mitään tavaroita?
Siis oliko tällä Edillä mitään alttia? Tossa oli tätä bileä kyllä, jos niinkun kukaan olisi halunnut ottaa tätä, mutta ei sit. No mä nyt menen täällä tän Edin perässä, koska se jää kuseen. Me vaan minä... Tommonen perässä oli. Yritin nyt Oweeni niin osu vittu johonkin saattaan neekeriin, mikä toi sen X. No voi jumakkeesi. Totta kai ton oli pakko ampua pelaamaan. Kato, teillä on vielä elossa, niin... Niin ja siis ilmeisesti... Verkkaudella kaalitaan. Joo, mä katsoin siis se rakeas varmaan. Vittua. Mihin se tökkäs? Se on pikkasen rikkonainen peli, täytyy sanoa. Joo, 2 ragea. Ja tää oli se 4v4 peli. Heti kun täällä ei oo vittu kaikki samaa porukkaa. Missä rage? Ja urkastin sun kaveria. Mä voisin hiilata kohta ja sit polttaa sitä vitsiä. Vittu kun mä en muista, että mistä se sanotaan se, että pysähtykää. Okei, no en mä sit vain tee mitään. Miten vitus mä en osunut äsken ihan selvä? No niin, ei tarvii itse tehdä. Ai Ai se hämääntyi. Se meinas tappaa mut sit se hämääntyi. Vitun reilu. Kierroksen varmaan meidän naamaan seuraavat 2 vuotta. Niin ja sit voidaan niinku, että vittu pistetilanne on perseestä, vittu peli on rikki. Vaksu ei kato noin pitkälle taakse kyllä mennä. Nyt jumalauta täällä ylhäällä on tilanne. Tuo ylhäällä on smokea. Tuo on bottismokeri Tuo ei muuten oo se oikein komento. Se pitää kai tehdä jostain playerista kanssa. Ei please. Joo, mä yritän parhaan näyttää aika vittu kun musta tulee boomerina pistän kodista älä niin. Vittu, jaha. Okei. Niin. Vittu mitä paskaa. Miten kisassa oli paskattu Suomi? No hope, no hope. Kisassa oli no hope. Mä mentään. Vakseri ei tehnyt mitään. Vakseri meni. Ei tosta tilanteessa voi tehdä mitään. Onks tää niinku nyt niinku minä? Joo, tää on se Neko-syndrooma. Oi, vapaa mut. Oi hyvä. Kiitos. Sulla olisi ihan vitumassa tällainen mahdollisuutta lyödä mua. No ei ollut mahdollisuus. Kohe paska myös. Mut puumattiin ja smokeri vei ja zorkeri vei. Siis mähän hypin susta ohi vittu kun mikäkin sirkusapina vittu. Kerran oisit yrittänyt, oisit varmaan tappanut, mutta ekalla vittu levelöin. En mä ois oikeesti minnekään päässyt tosta. Nyt ei puhuttukaan siitä, mihin sä olisit päässyt, vaan mitä sä olisit tehnyt. No mut hei, eiköhän me nyt voiteta, kun Neko ei voi pelaa. Miten ne? Ei vittu! No muistakaa, että karpaatte mut kai sitten mitään vittu. No niin, kyllä sut on pakko. Riippuu mikä sulla on klassinä, niin sähän vittu lennät täällä. Ei kun niin sä oot ihminen, ei mitään. Moi, Joey ja Bill. Ollaan 2. Niin muuten Neko, jos sä Ghostina lennät tonne vitun kauas, niin... Mä en tiedä, että jos mä menen Skyboxiin kiinni ja sitten siellä yritän liikkua. Tästä pääsee ihan vitun korkealle Skyboxissa. Mä en sitten tiedä, että mikä sen kaataa. Onko se lato vai onko se joku tietty kohtasin koko saatana maastoalueessa, että pitäisikö tankki lyödä mut yli vittu tai jotain. Ja jos sä et kato sitä latoa päin ollenkaan. Se on aika vahva tankki, että löysit ton ladon yli. Joo, no siis tarkoittaa, että se olisi silleen aika lähellä, mut menis sinne niinku yli sit ladosta niinku. Jos meet oikealle, meet aitaa pitkin ja katsot sitä aitaa. Jos siinä on liikaa jotain hessiä tai jotain paskaa siinä vitun latotekstuurijutussa. Meidän pitäis melkein testaa sitä joskus. Miksi me ei olla ikin testattu? Mitä vittua Vaksu? Mikä spawnipaikka toi on? Tänne pääsee. Mä näin, kun yks meni tän. Joo, mut niinku ei siellä kannata 2 olla. No, tästä lähti yksi. Mä tulla. Siinä on sun kohdalla toinen. Pitäisikö mun yrittää lähteä sitä seinää? Mennään. Menkää nyt. Joo, kokeile vaan mennä sitä se. Varokaa, sieltä tulee chargeri katolta. Spoilaa teille leille.
fuck? Lolololo. Oliks Baskeri toi Charger? Onpas mä hyvä. Se oli niin hyvä, että mun ei riitä Sonin kuvaa. Siis, mitä mun pitää mennä nyt lukemaan? Nyt meet oikealle No puolelle. niin, se kaatu. Voi vittu. No onneksi susta tuli botti. Ei vaan mä ajattelin, että mä en... Että, siis se vaihtelee tota lokaatiota ihan vitusti, milloin se kaatuu. Väliin mä voin kävellä latoa pitkiä aika pitkälle. Sit se kaatuu. Siis se arpoo se peli vittu se kaatuu. No, nyt sä ainakin voit niinku ihan justiinsa joinaa pian, kai. Niin paitsi, että kun mulla on kaatunut peli ja mä oon nyt tässä työpöydällä, niin näin varmaan lähtee. Silti kyllä hauskaa, että tästä niin Friends Only Gameista on lähtenyt jo 3 ihmistä eri syistä. Joo, tosin ainakin toi oli niinku ihan legiitti silleen. Joo. Tyhmä räkekyyttä. Joo, no nyt toi yksi kuoli, niin joo, luiskeli se alas. Joo, nyt sä pystyt kyllä neko tulemaan. Riippuu, et missä menee. Ai sinne. Onneksi susta ei tullut Billi. Kuin? Se on ollut hauskaa. Kato, mä oon vielä se sama hahmo, mikä mä olin. Kato meidän Chargerin. Joo, äijätteeksi. Se on hyvä alkuspammi, kerran ei lyömään tuolla vitun meneellä, sit mä oonkin yhtäkkiä jostain. Kohta tulee vote, että miksi tää auttanut mua aikaisemmin? Anna kommunia lyödä sua selkään, että meet hitaille ja sitten vasta vittu kaveri töissä, sit vasta itse. Joo, mä yritin, mutta en yrittänyt tarpeeksi ilmeisesti. Anteeksi. Jokke vapauta. Ai ei kerännyt. Mä kyllä väitän, että ois mennyt paljon paremmin ilman, että mä oisin lähtenyt kaataa peli. No, sä oot bottia parempi. Ei olis mennyt. X ois tullut jollain Gun Mode Smokerilla tappaa täällä seivyssä. Mä oonkin hyvä hahmo, niin mä voisin yrittää hyökätä eka hyökkäyksiä ja sit yrittää mennä helvetin erikois. Vittu kun täällä on niin isot. Paska vittu. Kyllä. Bakserin ne puhuu sun. Mitä vittu? I'm an artist. I am Earthis. I'd like to help. I need help. Help. Se on kyllä paras tuttu, mitä sille se oikein tehdä. Someone pull me over! I got a good feeling about... No way, man! Ootetaanko me jotain? Ei. Ready. Voitais koittaa kohta mennä, mä haluan vaan vähän noita kommoneita. Vain vähän kommoneita. Are you ready? Hieno spawn kyllä. Melkein osa. No siinä on tietty ne spitit ja totta kai täytyy mennä tonne ulos hyppymään. Muistakaa, että jos mä oon jonkun toisen kuvan kulmassa ja se tapahtuu, niin se kaatuu siltä. No. Vittu, mä oon siinä laidossa hyvin jäkätetty, mä haluun pois. Mä yritän mennä Skyboxiin vittu siitä ohi. Miksi sä vaan lennät tosta aidan ylitse tuonne ratalle? No nyt mä pääsen. Antakaa mulle joku vitu fly joka kerta tuohon. Jos vartoo vähän sitä smokeria sitten tuolta. Niin. Mistä kaikki ootte, mistä Joey on? Me ollaan tässä ja Joey on tuolla. Minä olen kyllä tässä Ja mä tuun tähän vielä. Voi muuten kuolla. No niin, kuolee. Ei. Meillä kori. Mitä se on? Se on paska ja me saadaan se liiottaa. Toi menee johtoon Zoe! Tikataan Tässä se kommoni on, saatana. Lukee Kicksmote. Mä oletan sitä tarina.
No voi jumalauta. Ei menetykset toimi. Voi vitun Melkor, tee jotakin nopeasti, nyt vitun nuubi, tee nyt jotakin, tapa itse. Nopeemmin. Vittu, hyvä. Tee jotakin. Melkein tee. Smokeri on, se vetää mä tässä aidallaan, kiitos. Pitäis mennä ohi. Kun nyt se smokerin kirjaa. Vittu mikä karkki. Mitä saa? No voi taas. Miten vitus? No vedetään taas smokerilla okei. Vapautettiin. Aina pittasi ohi siitä. Hyvä näin. Mä kyllä rakastan tollasia, kun boomerit tulee auttamaan. Ottanut vaan 5 damakea. Aika kovis. Mennäänkö läpi? Mennään. Voi vitu vittu! Hyvä Maksu, säkin oot paras. Nyt meillä on monta parasta. Joo, meillä Oli niinku just... Olin blokkina ton. mahtavat pelaajat. Kyllä. Miten mun blokki ei osu? No, saatana. Koska sä oot taulus. What? Kuka toi Chargeri oli? Oli nimittäin ihan vitun paska Chargeri. Ai voi! Oi, Sit tää lataa täällä. Koska vaihde I'm down! Damn! Tää on muuten ihan paras nauhoitus teikin. Joo, no mä en tiedä, onks tässä hirveesti sellaisia funny momentseja. Saa nähdä. X pistää kuitenkin. Vois vittu, tietenkin nauhoitetaan. 64-46. Onneksi sun Fedora ei pidä ääntä. Kuuluu vaan ne huudot vittu, mitä noi surfit päästänyt. Tai mitään Midnight Eddie päästänyt. Koska Ai niin, sä oot päästänyt ainakaan mitä? mun ei oo tarvinnut spämmää ollenkaan. Sä ootkin semmonen spämmää. Mä otan kyllä nyt mä otan meleen, tai eka kerta jos mulla on meleen. Aika hirveet. Mä oon alusta asti siis. Sain elemeneen. Tosiaan siinä oli, tässä on maa tässä maassa. Ajat. Tuota. Se on hyvä, kun meidän... Mitä vittua meidän... Melkor... On Melkor. Make friends. Voi vittu! Mä oon ihan samaa mieltä tosta. Whoa! Don't shoot, it's me! Hyvä. Ai voi. Reloading! Lol. Miksi ei mennyt läpi? Noin kavereita. Ai on vaan. Insta homo. Reloading! Right in. Mitä siellä on oikein otettu? No Mä sanoin, että se tulee siihen vitun syvennykseen, niin ei vitsikin se menee sinne junan päälle, niin totta kai vittu saatana. Ei mä jumis. Niin, totta kai, piti toi muistaa. Ei en oikeesti jumii koko vittu. Miks joku Chargeri salas? Ei mennyt. Mitä ne on nyt niinku inissu tuolla chatissa, että niinku kaikki on pelkkiä nuureja? Toi vitun, mikä toi on vitun, sanotaan vaikka eriste liima, niin vittu sä ei osannut mennä sinne mihin Spuke halus. Ei mut vedetään taakse. Vittu! On muuten kilometri smokeri. Tuli saman tien kommalit päällä kun tehtyssä. Joo, se käy kyllä aina. Olis toi Edin. Mulla varmaan katsokaa mun pingiä. Ymmärrän kun Francis ei kiinnosta ketään. Hands. No! Voitais yrittää sinne latoon mennä. Voitais kyllä vähän niinku... Kun Maxeri sanoi, että ketään ei kiinnosta Francis, niin heti joku sanoi Get Francis.
Hei hei. Jokke mun perässä. Missähän sä olet? Mä tuun täältä. Voi vittu mä menin väärään. Ei se töniminen vaan näemmä tehdä. No ilmeisesti toi Edi halus kuolla, niin mennään me sinä latoon. Mennään me latoon. Jos mä ehdin sen. Eikö sä ehdi, kun mä otan sut? Mä justiinsa otan. Valmistanut melettämään. Voi mä oon just tässä ladon edessä. Mä otin sust tota, ei se on hienosti otettu. Okei. No juu, mä oon tässä ladon edessä, mut jättäkää kuoleen, okei. Liikaa riski. Liikaa riski. Niinku ampuu. Anteeksi, mä oon tosi pahoillani, että ohjeiden kuuntelinen on kanavalla. Mä oon aikoo sitten, että sinne piti latoon. Vaikeeta vedellä. Mä olin siinä ihan ladon edessä. Meen sitten maihin on. Oon voinut ampua sen sitten. Eikö tää vitu homma, älä väistänyt. On siellä tässä mä. Kuin homma. Lo. Vittu. Oho. Ei kannata smokeroida tolla tavalla. Mä en tiedä, mutta se olisi tappanut mut joka tapauksessa. No en nyt välttämättä kuule, älä ole pessimisti. Tai siis et tappanut mua, mutta katkaisut kielen aina. No ei sitä kyllä aina niin helpolla katkaista. Jos olisit ottanut tuolta ihan toisesta suunnasta ja vetänyt nurkan taakse, niin en ois mitenkään saanut. Mä ihmettelen täkseen. No niin, nyt varmaan tulee joku chargeri saman tien tappaa meidät kaikki. Totta kai. Hyi säätän. Siis meillä on jokaisella chargeri, eikö sä tiedä? Joo, täällä on 4 chargeria nyt. Vois pistää kodin päällä vittu ja sit mennä silleen, et haha vitu homma. I'm just being sarcastic. Ihan, te ootte varmaan valmiita tai vittu me kiinnostaa. Te varmaan No, ihan sopiva valmiita. Ole hyvä. Kaikki kuoli. Charger. Ja mun ping. What the hell are you shit? Reloading. Nyt on kyllä semmosia merkkejä, että netti kaatui ihan jostain. Oops. Sorry. Reloading. Apua vyymeri. Mikä vitu? Sarkeli toi on. Tuo mä saa spawnita. Niin ja toi M-lataa. Ei vittu huomenna perjantai. Ei ollenkaan. Huomenna on Mä en ehtinyt paljon. ollenkaan tuon hyökkäyksen, kun mä saan spawnin niin. Huomenna on keittopäivä. Perjantaina on se tunne, että vittu jos kaikki työ päättyy hetkeksi. Sä oot jollain vitu saarella, missä jo ei sauko. Joo, ei tonne ei päässyt tonne. No ei se tarkoita, että mulla ei olis mitään täällä. Siis... Se on ihan Mitäkö? paska kukkula X. No mitä sulla on siellä? Kerro ihmeessä. Mulla on 3 pakkana. On ihan kuskupakkala tulee eteen. Onks kaikki alhaalla vai ylhäällä vai missä toi? Something brackets. Ai mä luulin, että mä väisin, mutta on nyt tässä. Hyvin autettu spit. Mä toi levis paskasta. Ai levis. No, Itse asiassa ei aika sun hyvä suhteessa. spitti. No siis Onneksi toi oli ihan järjetön toi toi resistanssi, mikä tossa oli äsken. No niitä on pisteitä, jee. X vie vaksuta se piste nää. Mä jään tähän seiso paikallani ja tapaan mut, niin saat enemmän pisteet kuin vaksu. Tai vitus. Okei. Mitä? Ajattelin kuolla. Tahtoisin vaan zoulu. Vaksu, kato kuinka iso ero sun ja X pistes. Ei vittu. Mä oon silti parempi. Tommorit hakkas. No ei oo zombeja. No mitä nää on? No Autista. common, no infected. Ei nää oo kuolleet. No elävä kuolleita, niin on.
Mä en edes tiedä mitä tää enää tapahtuu. Joo, kato, kaikki menee MVP:n päälle. Mitä vittua, missä sä oot? Zoe auttaa, heti kun se haluaa. Mä en tiedä edes mitä tää tapahtuu enää. Se tuli vaan tappaa, ei se halunnut auttaa. No, mä kuolen. Oi jumala. William! Hello. Elikkä mitä vittua? Noin. GG. Joo, ainakin melkein. Nekohan voit päästä paskan, mä oon sut paskamoteelas. Ihan vitu paska. Arvas ettei näin Mutta ei helvetti. Se. Mä olin voittajatiimissä vaihteeksi. Onnittelu vaihtui niin moneen kertaan, oli ihan... Tässä ei voi sanoa, että molemmat hävis, ihan oikeesti, molemmat tiimit hävis. Aika lailla kyllä. Kaikki siis. on häviäjiä, voittajia. Kaikki on Tää oli ihan yhtä 8 hengen paskoja tennis, kaikki. vittu, Sä oot kaikki autista. No sä oot vielä säälittävämpi. Miten voi olla Mieti sitä. säälittävämpi kuin autisti? Sä oot Neko. Mitäs nyt tehdään? Mä oon Neko. Mennäänkö niinku... Minä Mitä XS pukee samalle puolelle ja sitten katsotaan kun Melkori invaa kaverinsa. Mä oon jo täällä. Joo, kiitos näkemiin. Hei hei. Hei hei. Vois, Nyt se vois randomoisoitua ja lopettaa todellisen näyhytyksen.